Väität sä, että me on otettu liikaa? Ei. Mutta olisi nyt parempi, että joisitte noi entiset ensin pois ja sen jälkeen voidaan katsoa, mikä teidän kunto on. Se luulee, että me ollaan tultu tänne juomaan. No ei pidä paikkaansa. Minä hänen lasin koskee. Mm-hmm. No, sitten mä kyllä pyytäisin teitä poistumaan. Meidät heitetään ulos, kun me ei juoda. Muut asiakkaat hermostuu.